tää ei kai. No sieltä te pohja tulee. Noin. Hei, vähän kun huudeltiin tässä näin, niin tulee nää korvenraivaajat huutelemaan tähän näin, niin näinhän se menee. Jaahas, tikkakilpailu, niin onko se nyt sitten niin, että lista taitaa olla täällä, kyllä. Sitten aina vähän välillä katsotaan, mikä on tulos. Ja... No niin, moi! Saatiinhan me kaunista väriä tänne. No niin, näin se homma toimii. Ja... Mitkä meillä on palkinnot? Meillä on täällä... Aha, mitä? Onks karkkilaatikko? Onks tää palkintona? Onks tää mulle? Kuka haluaa karkkilaatikon? Minä. Minä? Aha, no se oli siinä. Sitten meitä löytyy Aserilta tuotteita. Ikon ja One tohon noin kivaa pikku pädiä ja onks taas helikopteri, pari tätä spinneriä ja Fujitsulta löytyy näköjään myös sitten palkintoja ja tässä vaiheessa Fujitsu halusi jo kiittää teitä kaikkia mahtavia kuljettajia, jotka on ollut paikalla ja henkilöitä ja muita ja Fujitsu on tehnyt teidän ohjalla tästä pientä testiä tuosta kämmen tunnistuksesta ja on kuulemma mennyt erittäin hyviä. Haluaisi kiittää kaikkia siitä. Kiitoksia kaikille muillekin yhteistyökumppaneille, ketkä on tässä hommassa mukana. Ja nyt kuka haluaa heittää ensimmäisen tikan? Tää oli vähän niinku aikoinaan, otetaanko se Heimani? Tuus heittää, sä saat vähän kokea kovia tässä näin, niin anna mennä. Eka tikka siitä. Laitetaanko Fujitsu? Onko Fujitsu valittu? Kyllä, Fujitsun tuotekassi sieltä niin, niin otat siitä, heitä tikka. Oi. Hyvä, ettei ollut siellä ihan pohkeessa siellä. Joo, hei mä oon siis oot se keihää heittää? No niin, nyt on parempi. Joo, tehdään sehän varoalue sinne taakse. Otas tosta. Kyllä se on ja se on sitten osuma ja se on sellainen kaveri lähtee Fujitsun palkinen kuin Haapanen Miika! Onko Miika paikalla, Haapanen? Mistä löytyy Haapanen? Onko par grilli varikolla ottamassa Viladerin kanssa jo ollut, eikö siis burgereita vai mikä? Onko Haapanen? Haapanen paikalla. Miika Haapanen äkkiä paikalle. Kaikkihan tietää sen, että jos ei ole paikalla, niin palkinto menee ohi suun. Otetaan hetki. Miika, sulla on hetki aikaa nyt sitten tulla. Lähettää iskä tänne tai muuta, sitten olet siellä jossain sun muuta, että Haapasen Miikalle sinne sitten terveisiä, että nyt on kohta countdown lähtee alaspäin, legendaarinen countdown. Haapanen paikalle, Miika. Missä? Tuleeko? Onko siellä? No sieltä tulee, onneksi olkoon televisio. Ei, Fujitsun tuotepalkinto tohon. Jätkä olisi ollut fiiliksi telkkarille, eiks niin? Joo. No, otetaan Fujitsun tuotepalkinto. Mä en tiedä mitä siellä on. On vaan pyyhkeitä, rukkasia jotain. Ei mitään. Ensimmäinen palkinto mennyt. Seuraava tikan heittäjä. Kuka on sieltä? Tuus vaan. Rimmo kanapi. Ota kypärä pois, ettei kato satuttaa vielä. Jaha. Ensimmäinen tikka tosta. No ja varovasti. No niin, se oli siinä. Se oli siinä. Otas tosta, alapuolella, näinhän tää toimii, mukavasti. Ja sitten menee tuohon, kyllä, tuohon menee. Ja se on sellainen kaveri kuin Elias Nurmi! Missä on Elias? Siellä, Fujitsun tuotepalkinto siihen jälleen ja yllätyssäkki onneksi on. Onks tää toinen palkinto jo? Ei oo. Eikö? Etkö voittanut viimeksi? Hyvä, onneksi onko. Onneks olkoon. Seuraava tikka, kuka heittää? Hei, no sä saat heittää sieltä. Sitten, varokaas vähän hei, ettei satu. Mikä palkinto muuten? Pätkislaatikko. Ja nyt, jaahas, se oli ykkösellä seinää. Se jäi siihen, pätkislaatikko menee. Markus Hyökki, onko Markus Hyökki paikalla? Missä Markus? Marko Syökki, täältä löytyy, onneksi olkoon. Mahtavaa, että ollaan saatu hienoa tuotepalkintoa tähänkin hommaan ja saadaan homma toimimaan. Seuraava palkin, kuka heittää? Kuka heittää? Siellä Leemeli pääsee heittämään. Sitten, mikä meillä on seuraava? Spinneri! Vihreä spinneri, se on siinä! Tästä tulee tosi pelottavaa tästä heittohommasta. Mä en halua olla enää tässä, mä pelottaa. Se on sellainen kuin Koivula, Aaron Koivula spinnerillä koti. No niin, onneksi onko siellä spinnerikotin. Mikä on seuraava?
karkkilaatikko, toi meidän mun hiaseen. Ja tässä siihen, niin otetaan seuraava. Sitten otetaan se jakoa. Jos mä otan oma poika heittämään tänne, näin. Tuu se heittää. Tuu sieltä niin. Rossi tulee heittämään sieltä sitten. Mä oon paljon mun oma poika yrittänyt houkutella mikroilta ja houkutella, mutta se on motokossissa sellainen. Tuu vähän lähemmäs. Tuu vähän lähemmäs sitten. Vapauta siitä. No niin. Toni, se oli ykkösellä tauhu. Nyt katsotaan, jännitetään, kuka siellä on. Se on... Aleksi Roen! Yes, joo! Joo, ei sentään, se on sellainen kuin... Se on... Väisänen Topi! Karkkia! Missä Toppi? Väisänen... Tästi väistä, no voi. Voi. Pannaanko karkki jakoon illalla? Jees, mihin sukeltaa? Okei, mut näkyy siellä sitten. Me vedetään kippassa toi boksi siitä kivasta. No niin, Totille siitä karkkia. Muista, että sulla on paljon kavereita, mutta sen kavereita. Sitten, spinneri. Punainen Ferrari, punainen spinner. Maraneo Jarro, kuka haluaa heittää? Sä päätät siitä, sä päätät. Siinä on kymmenä valmiina palkinta rahaa. Siihen. Niin. Okei, toinen tikka. Otetaan porukas sieltä, ettei saru. No ja sitten kolmas tikka. Vielä yksi tikka. Vielä yksi. Katsotaas. No nyt osuu. Nyt osuu. Nyt osuu. Nyt osuu. Nyt osuu. Nyt osuu. Isä, minä olen kaikki tämän kriirikin, tämä on tämän kriirikin.
turvallinen valvoja. Turvallinen valvoja. Katsoo. Itkettiin pettymykset pois ja sitten ei muuta kuin ajamaan ja kakkospalli haltuun. Siinä nyt kyllä taistelee ilman. Sitten sarjajohtajakin numero 131 taas täytti muille kuinka ajotaan tässä luokassa. Raikataan hänen kykkönen tänään Santeri Vartikainen! No niin, formulakuvaa sinne sitten ikuistetaan. Lehtola Pekallekin on tainnut kuva siellä kuin juniori. Siitä aikaa kun säkin on palkinnolla ollut siellä. No, pappa hoitaa nää hommat. Lehtola Pekallekin kanssa ajettu legensiä kilpaa. Siinä on kova kaveri Pohjanmaalta vääntämään. Ja aina suu seurana ja kaikkea ollaan taputettu. Tarkoittaa kypärän pohjan hauska. Näin se pitää ollakin. Hyvä tuule, Junnu näyttää vähän todella kovempi tuule. Annetaan ampuolisia Junnuille. Hyvä esimerkki. Kattokaa, kun näyttää vähän, miten tuuletetaan. Menee muuten Mastersien tuuletustakin paremmin. Sitten mini-luokkaa ja mini-junior-luokkaa. Täällä saa kaikki sitten taas mitallit. Siellä 19. Tänään pieniä pettymyksiä käyttää nyt numero 4. Emeli Törmänen! Onneksi olkoon? 18 numero 16. Tiina-Maria Nuorento. Uransa toisessa kilpailussa. Annetaan aplodeja Tiina-Marialle. Ja sitten 17 numero 19. Tuomas Hassinen. Ja sitten
Ja sitten 16 numero 12 Raikon tabloi Niko Kortenmäki. Missä on Niko? Siellä. Ja sitten 15 numero 81 Onni Leppänen. Ja sitten numero 65 14 Emil Cederberg. Hyvä Emil. Ja 13 numero 20 aplodeja Juuso Laukkanen. Ja 12 numero 33 Mika Luitto. Kato kun tuo nopeasti kaverit on hajulla täällä koko ajan. Sitten numero 6 on tänään 11. Hän on Markus Hyökki. Aplodeja Markukselle. Ja 10 parhaan joukkoon numero 50 Rokotapodin Antti Haapalainen. Ja 9 numero 5 Formula K-kuljettaja Jesse Hartonen. Jesse, missä löytyy? Siellä on Jesse. Ja sitten Jessen kaima numero 8 numero 8 numero 31 Jesse Sirviö. Onneksi olkoon Sirviö Jesselle. Ja sitten numero 127 on täällä 7. Ruben Volt. Ruben Volt, mistä löytyy? Sieltä löytyy. Ferrarin tiimipaita päällä jo. Onko se ennen? En tiedä, nähdään 10 vuoden päästä. Sitten numero 7 on täällä 6. Roope Silvonen. Roopelle raikuvia aplodeja. Ja 5. tänään numero 517 Vili Hakala. Vilille raikuvia aplodeja. Missä on Vili Hakala? No, otetaan sitten 4. Kultainen ananas numero 100. Hän on myös tottunut olla palkintopalleilla. Aina kova kuljettaja Mark Dubniski. Mark tulee sieltä, onneksi olkoon. Ja sitten 3 parasta enää jäljellä, eli nyt pääsee pallille tuulettamaan. Ja 3. tänään todella hieno kamppailun päätteeksi numero 21 Raikoa Tapoja. Onneksi olkoon Veeti Rajalaa. Suomi 100 teemalla. Suomi 100 teemalla kolmas pylly pylly valtuu, niin siitä sitten eteenpäin sattuu sitä kaikenlaista. No niin, otan ne peput, eikö se ota palkinto haltuun siellä, eikö mennä eteenpäin. Sitten numero 34 tänään kakkosena Otso Aron Hietanen. Otso Aron Raikotapoli. Sieltä menee sitten palkintopallille. Näin pysti haltuun. Ja tänään päivän huima suoritus. Hän on myös sarjan johtaja. Uskomaton veto. Numero 24. Anton Seppä. Onneksi olkoon Anton. Energy kuljettaja Anton Seppä tulee ja näyttää kaikki, mitä tämä homma toimii. Ei muuta kuin sinne niin ottamaan tämän päivän juniorivoitto haltuun. Oli muuten kokonaistilan tasolla 5. Ja nyt näyttäkääs vähän miten tuuletellaan siellä. Noin. Eikä sitten ylöspäin. Menkää muutkin siihen palkintokorkeen. No niin, siellä asetellaan kaverukset sinne. Ja sitten tuuletella. Näyttäkääs tuuletus, kaikki saa tuulettaa siellä vähän vieressä. Noin, hyvä, siellä on hyvä nyrkki ylhäällä ja pikku. Kuka tekee dabin siihen, niin kuka ei ole. Sieltä tuli jo takarivistä, heti tulee pikku dabi siihen. Noin, hyvä. Noniin, otetaan minin yleisten kaverit tänne näin hakemaan palkintoja. Ja 12 numero 59 aplodeja. Mikko Taskinen, onneksi olkoon Mikko. Ja 11 numero 102, hän on Sim Seppä. Onneksi olkoon Sim. Ja 10 numero 93, hän on Aaron Koivula. Ja sitten 9 tämän kilpailun ehkä on ohituskuningas numero 13, Jame Valdeen. Aplodeja Jamelle. Ja sitten numero 113 on tänään 8. Ken Alcree ja AX Racing Team. Sieltä.
Ja sitten tiimikaveri numero 46 tänään 7. Patrik Hakala. Tottunut myös voittamaan tämäkin kaksikko. Sitten nopeimpia eteen tänään numero 1. Emil Virtanen 6. palli. Onneksi olkoon Emil. Ja sitten numero 49, menestyneen 49 tänä vuonna, koska itsellään niitä menestyksiä ei tänä vuonna tullut. Annetaan rakkaat tapuja, Luomian oma mies, Veeti Veliin! Ja sitten neljänneksi, eli kultainen ananas tässäkin tapauksessa, numero 22, hän on Atte Salmenautio. Attelle aplodea! Onks Atte on Kriku Salmenautio sun broidi? Onko? Kumpi teistä nopeampi? No niin, Atte, ne jotenkin pikkuproidit on nopeampi ollut aina. Katsotaan, mitä tapahtuu. Sitten! Ois kiva muuten nähdä tuolla velitaisto jossain vaiheessa. Säkin koska kasvat, niin samaa luokkaa. Ai että, sit hehkutetaan. Sitten kolmanneksi, numero 30, tänään hienon ajan tehnyt Jiri Mynttinen! Onneksi olko? Ja sitten toinen lohjan lahja maailmalle. Ja hän on ilman muuta numero 48, tänään toinen Tuukka Taponen. Äitiltä Tuukka terveisiä Jameesta. Lohjan rantajameesta, siellä se varmaan on edelleenkin, veikka. Ei ole näkynyt täällä. No mutta ilman äitiäkin pystyy menestymään, Tuukka Taponen näyttää sen tässä näin, eli pysykää siellä jameessa. Mutta tämä päivä voittaa numero 35, raikaa taploodiin, suuren ensimmäinen voitto, Matias Mäkelö! Ja sitten sieltä tuuletukset vielä perään ja kunnon kuvat siihen niin muistoksia. Nyt saa kaikki saa tuulettaa. Näyttäkääs kaikki vähän mitä tuuletetaan siihen niin. No niin, ladies and gentlemen, otetaan tästä sitten kadet luokka. Siellä 14, numero 13, aborit Emil Oikari, onneksi olkoon Emilille. Ja 13, numero 19, Jasper Hassinen. Jasperkin on nyt ollut sarjakärjessä pitkään, että on tottunut voittamaan. Nyt on tilanne se, että ollaan siellä 13 ruudulla. Ei varmaan ole tyytyväinen ja huomenna nähdään, miten homma toimii. 12, numero 33, Eero Ville. Onneksi olkoon Eero. Ja sitten sieltä Eero saapuu, hyvä. 11, numero 35, Miro Sippala, onneksi olkoon. Ja kympin joukoon tänään hienosti ajava numero 99, Vilho Myllyrinne, onneksi olkoon Virholle. Hyvää taistelua. Ja numero 36 ottaa 9 paikkaan, hän on Olli Anttila. Anttilalle hyvää aikaa taplorit, onneksi olkoon. Ja sitten kahdeksanneksi tänään numero 5, hän on Atte Holappa! Sarja kärkikin jossain vaiheessa, nyt en tiedä onko enää, mutta nyt katsotaan sitten taulukko kuntoon, kun taas Laineen Mikko siellä päivittelee. Ja numero 77, seitsemäntenä tänään Joona Ylikiikka, onneksi olkoon Joona! Ja sitten kuudenneksi tänään numero 30, Niko Sinkkonen, haasekuljettaja, onneksi olkoon! Ja sitten viidenneksi numero 51, huimakilpailu tänään ajanut Rasmus Lindström, onneksi olkoon, hienoa vääntöä. Ja sitten neljänneksi jo melkein palkintopallilla tänäkin viikonloppuna nuorukainen noin, mutta ei ihan vielä, numero 20, Eeli Järvinen. Järvisen Eeli tietää, miten otetaan. Mitaleita kaulaan. Sitten numero 11, sarjajohtaja tänään sitten hienolla lailla kolmas. Oikotapuun, Oskari Sokka!
täältä Oskari, ei oo pettymys näkyy Ricciardo kuljettajassa siinä ja kaikki oli mennyt niin kuin pitää, mutta sarjanjohto, se pysyy. Nyt oli Oskari Sokka näytti sitä osaamistaan, kun ollaan vähän pulassa, niin palkintopallille joka tapauksessa sieltä. Ja tänään Oskari Sokka on nopeampi. Kakkonen tänään 12 roikottaa puolissa. Joonas Ritamäki, onneksi olkoon, S&T Motorsport. Sieltä kakkos pysti haltuun. Ja sitten totta kai saman tiimin pelimies niin sanotusti. Taitaa olla muuten uuden ensimmäinen voitto tässä sarjassa. Numero 41, raikuttaa puolin. Joakin Koman, onneksi olkoon! Voittajien kirjoihin! Sitä ei ne kukaan vie pois. Mikko Lainekka ei pysty pyyhkimään tuota dataa pois tuolta internetin maailmassa. Nyt on voitot sitten tässä. Täältä se näyttää. Äiti teiskät kaikki kuvat siitä niin ja voitte lähettää sinne, että tää on helppoa hommaa, kun se osaa. Arvo vielä kaikille raikoittaa puoli. Kiitoksia hienosta kilpailusta Kare Tuokassa. No niin, ja nyt sitten mennään tähän kuumaan lähtöön, mitä fiilisteltiin jo pitkään, ja siellä sitten kolme parasta palkitaan, ja kolmanneksi tänään, hyvät naiset ja herrat, raikoittaa puolet numero 2, Ville Leppänen, onneksi olkoon Ville! Sellainen bittersweet-tilanne siinä, niin kuin Laineen Mikko rupeaa ottamaan kuvia tässä kohta tästäkin tilanteesta. Tiedä kilpailuveren siinä, se varmasti kuohuu, mutta näin se pitää ollakin. Suuria tunteita, sitä se on ja huomenna päivä uusi. Numero 11 ajoi uskomattoman kilpailuuran toisena viikonloppu. Hän on Toni Lindholm! Tonikin on kaveri, joka siinä ennen finaalia hirveä suu kävi, kun Stockmannin ovet jouluna ja sitten vähän rauhoiteltiin tilannetta ja nyt on sitten tulossa toi, että kakkospaikka, onneksi olkoon. Mutta vain yksi on nopein, Lahden dominanssi. Se ei ehkä jatku dominointina, mutta voitte joka tapauksessa hienolla ajolla. Vanha veteraani, vanha mestari, raikottaa puolet numero 7, Jani Fokin, onneksi olkoon! Sieltä tulee jo lasit päässä sen verran, tulevaisuus häikäisee, että joutuu ottaa, yrittää pitää tuolla Kankaanpään kadulla itseensä tuntemattomana. Hän kun lähtee kankaan päälle kävelemään, niin ei saa rauhaa ollenkaan Fokini nykyään tuolla. Se niin paljon on vientiä vanhalla herralla. No niin, näyttäkää nuorimmille nyt sitten, mitä tuuletetaan. Lindholmikin ekaa palkintoa täällä, näytäs vähän siihen. Joku voltti, mun mielestä takavoltti. Meneekö vielä jollain? Tai onko joskus koskaan mennytkään? No jotain tuohon, saatais vähän kameralle. Sitten, pitäisikö ottaa, otetaan nyt tähän väliin. Kouvolassahan jäi palkintoja jakamatta, niin voidaan ottaa miniluokan junioreitten palkinnot lauantain ja sunnuntain. Nyt saatte pystit ne, mitkä teille kuuluu. Eli siellä oli lauantaina mini-juniori lähdöissä kolmantena Veeti Rajala. Tervetuloa hakemaan palkinnot, annetaan Rajalalle aplodit. Kakkonen Anton Seppä, onko Anton vielä paikalla? Ja ykkönen siellä, Jesse Sirviö. Kyllä, koko joukko. Mennään sinne ottamaan näyttämään vähän tuuletusta. Ja sitten otetaan lauantain palkinto kolmikosta. Pahoillaan on järjestää, että palkinnot nyt vasta tulee teille. Että kaiken ajan on, että pystyy saadaan. Sen takiahan täällä ollaan, että saa palkintoja kaappiin. Ei tässä muuten ole mitään järkeä tässä hommassa. Pokaalit ylös ja noin. Hyvä. Sitten otetaan vielä mini junior luokka sunnuntai lähtö. Siellä kolmas. Jan Järver. Onko Jan Järver? Itse asiassa ei täällä ole paikalla edes tänään. Kuka toimittaa Janille palkinnon? Otat sä Janille palkinnon? Okei. Sitten siellä kakkonen. Jiri Mynttinen. Jiri on ainakin paikalla. Tänäänkin menestynyt. Aplodeja Jirille. Onneksi olkoon Kouvolasta. Kakkos pysti Jirille siihen näin. Ja siellä sitten sunnuntai voittaja, hän on paikalla, hän on Veeti Rajala.
lauantaina kolmonen ja sunnuntaina The Man eli Victory voitto siihen. Ja ei muuta kuin pallille sinne. Rajalalla on nyt pystiä tältä viikonlopulta kotiin sitten, niin Ulla, ollaan takaa. Mä otan tähän väliin, otetaan kun on tää lappu kädessä tässä näin, niin veteraanien palkinnot vielä tähän näin. Ja sellainen kaveri otti tänään veteraaneissa ykköspaikan. Hän on Vesa Salminen, onneksi olkoon! Näin, siellähän oltiin palkinnoilla ja melkein ilman veteraani. Joo, veteraanille palkinto sinne. Otetaan lady-palkinto myös siihen, saadaan naiskauneutta myös siihen. Tänä päivän nopein nainen on Jemina Paavola! Se on Jemina paikalla. Täällä näin yläviitosen kautta tuossa noin ajatan roikkumaan. Noin, sieltä. Jemina näyttää aina miehille tuolla vähän menemisen mallia ja pystiä kouraa ja siitä sitten tuuletukset. Näin, näyttäkää vähän mitä tuuletellaan. Noin, siinä sitten ylös. Hyvä. No niin, sitten vielä kaksi luokkaa jäljellä. Köhko, mikäli oikein tässä laskin. Junioriluokka. Kolme parasta palkitaan. Kolmanneksi tulee Estonian väreissä huivan kilpailun ajan. Hän melkein pystyy 19 kielosta peittämään muita, mutta ei pystynyt enää viimeisiä mutkia. Numero 41 iCracing tiimin Rimmo Kadapi! Onneksi ok, congratulations! Uskomatonta racing sydäntä ajettiin takapeileistä, yritettiin ajaa siinä niin, mutta ei ihan voittoa vielä. Mutta sitten velipoika Salmenaution perheestä oli tänään kakkonen. Todella hieno. Melkein oli jo voittamassa viimeisessä mutkassa, mutta ei vielä. Onko se huomenna? Raukat aplodit kakkonen tänään numero 22. Riku Salmenautio! Riku, ootko samaa mieltä, että sun pikkuproidi on nopeampi? Ai ei oo. Okei, siellä on varmaan kova vähän. Nyt sä saat kakkonen ja siellä taas olla pikkuproidi nelonen. Joo, joo, kyllä tää muistuu. Katsotaan huomenna. Mutta tänään päivän nopein mies. Hänkin otti uransa ensimmäisen voiton tässä luokassa. Raikuat aplodit. Hän on numero 363. Toni Herranen! Jääli! En ole vieläkään ajanut Jäälin ohi. Missä on Jääli? Eikö se olisi Oulu? Ne en ole kyllä ajanut Oulunkaan ohi pitkään aikaa. Täytyy sanoa, että joskus on käynyt siellä tullut. No niin, Herranen, Salmenautio, Kadapik, Raikova Tablo. Näyttääkö mekään formulakuvaa sinne ylös? Ja Herraselle onneksi olkoon uran ensimmäistä X30 Junior voitosta. Se on siinä, se on siinä. Onko se Salmenautiolla huomenna? Se nähdään sitten. No niin. Sitten päivän viimeiset palkinnot ja raikkuvia aplodeja viimeiselle kolmikolle. Vielä jaksetaan antaa kannustusta. Huimaa jo siellä sitten senior-luokassa. Ja tänään palkinnolle nousee numero 14 viimeisen mutkienkin vääntöjen ansiosta. Hän on Ville Mäntylä! Onneksi olkoon! Mäntylä jatkaa palkintopalli tehtailujaan. Hän Lahdessa näytti kuinka otetaan palleja ja nyt näytetään myös täällä näin. Ja kypsä ajo viimeisessä mutkassa korjasi niin sanotut karat. Viime kilpailun Lahden kilpailun finaalin voittaja, numero 118. Tänään toinen, hän on Darius Mogadabura, kosmikkuljettaja. Darius, aina sympaattinen Dariuksen kanssa, aina mukava jutella ja hän kertoo aina vähän omista tuntemuksistaan ja erittäin hyvä racing kaveri myös siinä, niin aina pieni pilke silmäkulmassa, mutta tänään ja monta muutakin viikonloppu aikaisemmin yksi on nopein ja sarjakärki vain vankistuu. Hän on tämän päivän nopein mies. Raikot aplodit numero 4 Fullerton. Henri Pihlajikko! Tikka menee aina toisella sisään vasta. Se on aina. Tällä kaverilla. Olisin voinut jatkaa tota jotenkin, mutta en jatkaa. Kyllä te, joo. No mut joo! Annetaan raikoja tabloita tälle kolmikolle. Pihlajikko, Oganobur ja Mäntylä, onneksi olkoon! No niin, ja nyt tässä vaiheessa tässä iso kiitos
Harrin kanssa taas kiitetty ja hehkutettu 11 tuntia tässä näin. Ja ei muuta kuin ruokaa on sitten tarjolla. Siellä oli makaronilaatikkoa, jos siellä vielä ilmeisesti sitä löytyy. Niin menkää syömään, pyttipannua löytyy, saunat lämpee, hommat toimii ja pidetään hauskaa. Ja huomenna ajetaan taas reisinkiä ja pidetään mukava ilta. Kiitoksia.